Mistä vitus mua ammutaan? Ei tommoista silenceria saa paikannettua millään. Eikö toi mun invi välähtää tossa niinku ruudussa? Mä lähtää vai? Joo, No, tähän. taisin vielä ollut yksi. Mä lähetin sun 3 inviä. Noniin. Mistä vitus tuo ampuu? Jättä se sinua ajokoit. Rekruupata vaan. Ei kun mä nyt harvittaa suunnattomasti, kun mä en tiedä mistä se ampuu. Olikohan tästä lipas täyteen, kun mä laitoin tää aseen selkään? Puki. Joku juttu. Mulla oli lipas täynnä. Mitäs ruuppailisit? Täytyis olla first personin viennistä taas täydellinen. Sitten ois meininki. Mä en jaksais pelata tätä kauaa first personia. Kuijat. Oikein tässä on niin paljon semmoista. Myös sitä vitut sillailua ja sitä, niin sit se on vähän. Niin, no joo. Mulla on joku ihme rakettiauto. Kiva ajaa jotain vaunuakin, on piirailijat jostain. Mä just kävin tossa sisätilassa ja huomasin, että tämähän on kiva näköinen. Se hetki oli kiva, mutta... Mä kyllä tykkään ainakaan. Mä näen Vallu sut niinku se on Tommi perkele. Mä oon ajanut väärään suuntaan vai? Missä Vallu sit on? Mä tulsin päitästä. No mä ajoin Tommi luo nyt. Juu, sieltä sun suunnasta mua ammutaan jostain. Jollain vitu silencer paskaa. Ootte sitten autoissa isä? Juu. No, mä olen tällä hetkellä, mä voin Okei, joo. Tarvis koittaa spottaa, mistä vitut mistäs toi tuli? Ei mun mene Aamuraketteja. kauaa se. Juu, jos se lähtis liikkeelle, hyvä. Heitäks sä kissapiaruisin niin? Suuri Ei piirre. te Liiro ihan random suuntiista. Jos se... Tuolla ainakin juoksee tyyppi. Missä? Tonnin mä ammun. Ai. Nyt se meni tuo taloltaan, niin mä näen sitä. Menisikö se talo rikki? Mulla on enää yksi luoti. Oi paski. Mä näen sen. Kuuluu jotain nakutusta. Ei vittu, en mä voi... Vittu ihan viereen eikä se kuollut. Simulaattori. Tää saatana hae sen runkkari. Oi vittu, mä tiputin tuolta tommosen... Joo, mä tiputin tuolta tommosen saatana kuljetuskopteri. Oho. Millä sä sen pudotit? Joo. Häh? Millä sä sen pudotit? Mulla lavi tässä näin. Aa. Saiko sä se Tommi? Okei, no mä kierrän sit vielä lisää. Tuo oli... Juu, mä katsoin, että joku kaatotunti ja... Hienosti ammuttu. Kyllä. Hold your horses, mä oon tulossa sinne päin 3 kilsaa. Joo. Okei. Meillä on tämmöstä tasasta tilannetta täällä päällä. Mä oon joku suvia ja vastaan. Tää on melkein hauskempaa tää sotiminen tälleen jalkasiltaan kuin autoista. Niin on. Paitsi et sit kun siinä tulee Niin se yksi onkin. homon tulee se tankin kanssa. Ei autoilla mitään muuta kivaa kuin hyppii. No juu, se on kyllä totta. Pidetään tätä pikkukylää nyt hetken aikaa hallussa ja katsotaan. Pidetään. Katsotaan mille. Tässä on gunboxi itse asiassa. Täälläkin on gunboxi. Eikö just sama boksi juu kyseessä. Jos teillä on väliaikaa, niin voitte katsoa se kuva, kun mä laitan. Sun työstäs. Se jatkuu siinä seinä toisella puolella vähän matkaa ja... Se etumainen roikkuu siinä, sit se... Kun siitä vähän reikää korjailtiin siihen, ettei se rossaa siihen päälle ja... Mihin sä se linkkasit? EC-peni. No ei vitsi, mulla on selainta auki. Ei, Esebinillä ja Pieruperseellä on pieni Ja hieno Esebini. ero. Jaa.
No vitsi. No Ja se selaimella voitettiin sieltä. Kaiva puhelimen tosta. Pitäis samalla Overwatchia. Ei saa mitään. Onko sulla siinä joku auto? On. Mä tuun sinne taakse suojaa kyräillä, kun ei tässä oikein suojaa tässä rinteen. Joo. Mistä tää vaunu heittikään niitä savuja? Tai niitä flareja? R tai G tai en tiedä. Tai sitten täytyy valita erikseen. Vittu nyt tullaan perkele. Mille päin tää sun kuvas nyt oikein on? En mä tajunnut siitä mitään. Jaha, Kaira tulee siihen. Morjes! Ai. Kuka ampuu? Oli kyllä. Joo. Mä teen pari... Täydet paukut, juu. Mä teen pari harjoituslaukausta. Juu, mä tein kanssa äsken. Jos ne joku paskia, niin mä saisin vähän tykittää lavillista. Onks jotain tehtävää? Tossa on ihan vieressä mun mielestä. Eikö se oli ennen restarttia? Edin? Jumalauta nää putoo ihan älyttömästi. No okei, on ton matkaakin. 600 metriä, mutta putoo kyllä ihan... Tää auto lähti tästä sit. Ja sen nyt piti No niin. flipat siihen. No voi vittu, se oli se puska takan, saatana. No, tässä on se flippi, niin käännetään se. Tulee. Tulee onneksi helikopterikin tuo menee. No niin, ja mä haluaisin Sopivasti. ampua. Vittu. Flippa. Täytyykö mun olla ulkon täällä? Oi! Mun ruudulla niin se kääntyy. Joo. Mä tuun kyytiin moi. Kato millä toi piippu. Tää se gobderi menee. Se meni Se meni poispäin. tuolta takan, juu. Ira, honk honk. No mitä ollaan me lähdössä? Mitä vittua? Mä haluaisin asettua hetkiksi aloille. No mennään johonkin vilkkaaseen kylään, johonkin Vilkkaaseen. tohon Ferut, johonkin missä on buildingit. Toi on aika lähellä. Siellä on building store. Pehilestores on vastamis vihui. Isä? Pehilestores vastami pohjoiseen tästä. Joo. Sinne vaan. Honk honk. Kuka ajaa? Jaa, on se joku kuski. Ja me ollaan kaikki tässä. En mä Okei. Tommi on kyllä vähän flippailu näitä vekottimia tässä. Hei, jou. Tommosia kiviä nää pitäis olevinas nähdä jossain. Siinä on kans... ja siinä. Ollaan me menossa nyt Kärmäsaariin. Eikö mihin me mennään? Minä. I don't even know. Vehicle Store vai? No mä Mii heitän. missu tuli, mii tuli missu. Mikä missu? Täällä suoritetaan vain tehtäviä, ei missuja. En mä näe kartaa missään. Se on muuten aika epäselvästi. Se on tuolla, joo. Ne liikkuu lännes Palarista niinku Nordvesti. Onko se siellä vai? Tää vitus on palari. Tossa meidän vasemmalla puolella. Tossa siitä Nordwestiin. Tuolla, Arms Dealer, ne vai? Sinne päin. Ne liikkuu. Jaa, siellä. kato vaan se liikkuu. En huomannut Mä ensin. veikkaan, että ne on aika nopeasti silti kuollut, jos ne on vaan toi vittu NPC. Hyppyri! Mut jos siellä on jeppei, niin se on kiva. Okei, nyt tuolla on iso hyppä. Niin Kattokas, vitusti. nyt mennään sit ja hypätään. Tosta lähtee maailman isoimmat ilmat näillä näppäimillä. Noniin, voi vittu. 3, 2. Tästä vasemmalla vielä. Kar.
Ui. Okei, ei toi olla. Toi oli tommonen liitävä Niin, hyppy. epikki. Esimerkiksi... Nice. Toi oli ihan hyvä. Ei. Nyt tulee hyvä. Wow, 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 wow. Katos mikä Joo, tuolla nyt edessä. mennään. Jos Eikä. me vauhdit riittää. Mene. Jaa, tosta menee healttiin vähän vitusti. Mulla on 6. Oho, kato mulla oli 17 healttia enää. Mulla on 20, voi vittu. Ei voi hyppiä, kun joku kuolee pian. Se joku medikki. Ei. Ite vaan. Tommi Voi ei- vittu, voi vittu. Ei tässä kova ilmalento, eihän. Ei oo kova. Hienosti pysy takarenkailla koko ajan sit sillä. Tää auto ilmeisesti ottaa vielä damagea, mutta ne vaunut ei ottanut enää. Ei kyllä tuo näkyy kaikki vihreä on. Tuolta tulee auto vasemmalta. Toppa häärä. Se on vaunu. Ai vittu, mikä saatana paska. Puoli. Se oli nopea. Mä sain tapot siitä. Hehe. Millä sä ammuit sen? Ei saa tulla toinen. Vaunu! Karkuu! Kiiro, älä härnää sitä. En mä ammu. olla. Ai. Ammu. Ai, no älä härnää sitä. Ei vois olla kaikki ihan hyvin, jos et sä ois nyt vähän härnännyt sitä. Se varmaan seurasi tätä toista ja sit Kyllä meni nääkin voi kaveri. niinku aiheuttaa sitä vahinkoa. Kyllä se vissiin vähän teki, se ainakin pysäs heti. Siis nää on näitä... Armor Piercing, ne näitä tämmösiä... AP-roundia. Vähän pienempää kaliberi. Niin. Mä edelleen ihmetyttää, millä se yksi ahta ampuu sillä meidät sieltä vuorerilta, kun me oltiin siinä vaunussa. Jaa niin silloin juu. Se ampui sitä aika Me lähellä. ollaan aika lähellä jo. Ei. Ei oo enää yhtään hauskaa toi hyppy. Me tarvitaan joku medikki meidän porukkaan, me voidaan hyppiä rauhassa. Mä just mietin, että onks ketään medikkiä, ei varmaan. Ei. Kuka vittu haluaa medikki, kun voi olla Warlord. Juu. Mä en tiedä, mä pelaan tuolla Field Technicalilla. Se onkin seksikäs. Fucking shit fuck. Vittu viimos saatana touhu. Hei, me ollaan ihan lähellä, jos ne edes on tuolla enää. On ne siellä vielä. Joo. Edelleen Ja sama mennään vielä ton seuraava nyppylä. Joo, mä vedän tonne vähän korkeammalle. Mä jää itse tohon seuraavaan nyppylä päälle DMR:ni kanssa. Voi vittu, että ärsyttää, kun ei saa hyppiä enää. Meidän täytyy löytää joku ambulanssi jostain. Täällä on ihan suht hyvin. Mä jätän tähän, niin ei välttämättä sit paljastu. Kaikki voikin näin. Kaikki saa orkas meihin. No. Ja siellä ne on. Valetaanko napsia? Vai venataanko kämpätään? Napsitaan pois. Kyllähän muutenkin tulee porukkaa. Mä menen lähemmäs. Toi ei niitä näy, kun ne menee makaamaan. Joku Mä ainakin. en nähnyt edes 2 tossa. Se oli nopeasti. Jaha. No siinä ne olikin sit. Tuolta tulee helikopteri Nortista. Se menee poispäin. Pätkää laviin ja... Joo. Eiku... Täytyy kattoo mihin se kaatuu. Otetaan spottaille jostain kylässä joku ambulanssi. Joo. He dropped his weapon kake and his money. Selvä! Mennään kahtomaan. Siellä on myös nämä joku armored vehicle tuolla. Joo, ja siellä on aselaatikko kanssa. Joo. Otetaan aselaatikko mukaan! Noh. Joku laskeutuu laskuvarjolta on kylää Mä pohjalta. kattelin kans, mutta tuskin se mikä uhka vielä on. Paitsi mä voitan lavilla tulittaa se. Tuolla myös toinen kaveri juoksee siinä kylään. Meidän tähän Missukylään vai? Pohjoisessa päin olevaan kylään. Okei, no ei sit mitään. Mä keksiin sitä toista kaveria. Ei kun tulee lavi tänne päin, täytyy vähän ampua sitäkin. No. Okei. Mitäs päin se lavi on? Se on tuohon meidän takaan, mistä me tultiin. No. Katsotaan, ne tuleeks tänne ylipäätään. Joo, so.
Oliko ongelmia? Tulee, mut mä saisin vähän renkait pois. Sitä ei kiinnosta, se vaan jo ohi. Ai vittu. Hammutaanko sua? Joo, tuolta toiselta, sieltä kylästä sieltä läheltä. Joo, mä en koita eliminoida tuon lapien. Mä pääsin tohon Tommiin. Mä oon ihan just siinä kylässä, niin tuo ekköhän pääsis. Tai kylässä. Itse asiassa ostaa itselleni Sinkoo. Oliko se Javeliini se hyvä? Juu, Javeliini oli helvetin hyvä. Muistos tapaukkui. Ja iloinen mieli. Ketturi. Matti on. Mitä tosta kylästä ammuttiin vai? Jaa, juu, siellä juoksee joku. Juu, siellä oli joku killi ja suittinen ainakin paino. No se vaan 360 no-scopea ihan vitusti. Ei tää tähtäimellä pysty tähtäämään. Ei vittu, meniks mun leiskani nyt sen tilalla sit? Meni kai. Joo, täällä on ainakin M249T. Oi jes, mä sain yhdessä, saatana. Nice. Ei tästä tullu edes mitään hyvää tässä saatana boksissa, mikä se jätti. Light Machine Gun ei yksi kappale. Tää vittu kiinni. Mä oon nyt Valtteri siinä kylässä ainakin Tenin mielestä tuo. Varmaan nyt pitäis pystyä. Kuolitteko te molemmat vai? Ei, kun mä oon tässä... Ei Mä kävin luuttaamassa se missu. Mä tuun ilma-asennuksella, katsoks mä lähden. Ei vittu, 7 kilsaa. Toi tosiaan kuvitteli ampuvas mua KK tommoseen maajalustallisella. Ehkä ei sillä niinku Valtteri, että se ei ois mitään väliä, jos ois vaikka 4 kilsa pääs, kun se nyt menee autoon jossain vitu. Tää onkin tehokas lavi, kun tässä on toi tykki ja sitten KK. No, tässä on vielä tässä lämpökamerakin. Hyvä kiikari ainakin, sitten lämpökamera. Mua ammutaan, mä ei kun mä ammutaan. Kukkulalla. Nyt joku taas ampuu. Ei kun jaa, sä tulit siihen viereen tuolla. Lähetäänkö menee vai? Se on kylässä sit porukkaa, et varo vähän. Okei, mä katon millainen. Vittu mä en pääs vieläkään. Sitten meni johonkin kylään. Onks toi kylä kartalla? Ei. Toi seuraava kylä on kartalla. Mä pääsin 3 kilsa päähän. Mä katon jos matkalta löytyis joku medikkipyssy. Täällä on medikki. Ajoitkaa ei tähän. Vittu. Mulla katos se vitu. Leen sieltä. On vähän ylemmäs Tommi. Kui ylös. Vieläks sä näet toi katolotyyppi? Ei, tää ei zoomaa kyllä juurikaan. Eikö? Lagaa kyllä nää luuttaukset. Siellä vai? Juu. Mä osuisin, on se kuollut. Ei mä sain. Vaikea ampua. Mitä helvettiä, äijä seisoskelee katolla vaikka viereen räjähtelee granaatteja. Noit granaatteja vaikea ampuu. Eräs kattookseen kyläs ambulanssiin. Joo, se voisi olla ihan paikallaan kyllä. Mä löysin. Mä oon 3 kerran päästä teistä. Joo. Niin, hyvä. Mä en löytänytkään, toi olikin joku vitu ohjusauto. Oliko se kusetus? Feikki ambulanssi.
Tää on tämmönen Humvee Avenger. Tämmönen vitu IT-ohjus Hummer. Kuulostaa vaan. Mennään tuohon seuraavaan kylään, niin Vallu voi syntyä sinne. Mä oon ihan pian siinä. Joo, mut kyllä mä haluun kyliin silti vähän kattella, et jos se ambulanssi, kun mulla toi 16 HP, niin vähän kiusallis tästä mä menen tänne kilometriin, mä oon Nagaras. En tuossa ois vieressä yks toinen. No käydään, ja ei tähän ajan nyt kauan, niin käydään morjesta. Joo. Toi Nagara on vissiin aika iso kaupunki, et mä vähän veikkaan, että siellä voi olla tekemistä niin sanotusti. Kato vaan. Vähän varoituslaukauksia, että tulossa ollaan. Juu, mä kans vähän koitan hättyytä, että jos joku lähtisi paniikinomaisesti liikkeen. Hyvin ammuttu ainakin. Tyylikkäästi. Joo, pitkin kylää. On se nyt kumma, mitä vitus kaikki on? Ei kukaan eksynyt tänne. Oi vittu, miksi tää teki tän? Taasko sä kippasit? En, ajoin seinään. Meni 8 HP sit siinä. Täällä on ainakin tämmönen tankkiauto, tai tankkausauto. Silmäkovana ambulansseilla. Ootas te jossain ajoneuvoissa? Joo. Ollaan. Mulla on lukitus ei. Onko? Oho. Mut et sä voi ampua tän saakka, ellei sulla oo. On Stingeri. Ai se on Stinger. Ei oo kyllä ambulansseja. Seuraava kyllä. Saaks noista ruokapöydistä HP:tä? Jaks uskoa. Voi olla, et saakin. Käy kokeilees. Mä menen seuraava stoppi, mulla on Rasman. 3 kilsaa. Sit menoks kuule. Nänänänänänänä. Tää räjähtelee. Voi vittu, kello on yli 10. Jaa, mä löysin Airfieldin. Malalta sää pahdat menee siihen. Tossa ois ollu ambulanssi. Täällä on ambulanssi, mut sä ajoit ohi siitä. Nyt paukkuu täälläkin. Juu, vittu. 2 tehtävää tuli. Tämmöstä Airfield-elämää on. Täällä on meinaa nämä kaiken näköiset vehjät. Noniin. Tuuks saattaa HP tän, niin venät avalluu tässä nyt. Niin sä löysit semmosen vai? Juu, täällä on. Tässä on vaan hirveä meno päällä koko ajan. Huomasin, mä katsoin kartan, niin sä paadat siis.
Tiedät mistä sä tuuti sieltä ammuttiin Singoa tuossa äsken lentokone. Ja, noni, siinä loppui Tommi tarina. Jaa, kuoliko sä? Samalla hetkellä kun sanoit, että sieltä ammuttiin Singoa, niin sit ammuttiin mutkin. Ei vittu. Kairakin kuoli. Nyt mä oon taas yksi. Ei mut mä Taira oli ihan Joo ei mulla on 2 kilsaa siihen sulvaksessa. Tuuha muun luo. Mikä sä näistä oot? Ajoneuvoa. Saatana vittu 7. No mä oon susta Vesti. Kyllä tossa, mä jaoin tossa joku kylä, niin siinä on autojakin. Juu, tuolla juu. Juu, 2 kilsaa vaan. Tossahan sä oot. Niin mä ajattelin, että ei mitään 2 kilsaa, kun muutama hassu 100 metriä. Juu, mulla oli tuo waypointti näytti 2 kilsaa, kun mun aivot rekisteröi sen välittömästi. Toi oli hauska paikka tuo airfieldi. Sieltä voit... No, hyvä, että säkin oot tommosta ujoa kulmaa. Eiks tässä pääs kunneriksi erikseen? Pääsee. Jaa, kun ei tää suostunut Sä meni commanderiksi. Niin. Haluatko vaihtaa? Voin mä kyllä vaihtaa. Sä täytyy mennä oikealta puolelta sisään tai... En mä tiedä, kokeile siitä. Kyllä se näyttää vaihtoehto sitten. Täältä perseestä sisään. Joo, se on hyvä. Toi on tommonen. Tällä. Se tekee vahinkoa tankkeihin se. Granaatin heitin. Tai mikäli ja tykkii. Kato, tossa oli ambulanssi. Nice. Mitäs se valvoo? Persiissä. Tykkättääkö? Vittu! Meni loppuun. Hei, takaa tulee auto. Kene vaan. Lähdetään perään. Aika huono. Joo, käännetään. Otetaan paita. Mä ettiin kyllä sellaista nopeutta, että lähtee. No niin, nyt siihen. Se hyppäs pois autosta. Hyppäs vai? Siellä se on. Hah, siihen kuoli. Hieno. Miksi piti hypätä pois autosta? Oliko se Sinko tai joku vai mitä se Ei, vai? se meni tätä gundrappia katsomaan. Tossa suoraan edessä. Juu, katos vaan. Vedä siinä AF, mä oon ihan sitä mieltä nyt. No, mennään kattoo. Siinä on missionikin. Ole. Vittu 9 kilometriä. Synny uudestaan. Mennään, me ollaan just kylässä, et koitais syntyä. Joo, mä yppään ulos. Juu. Mä tarvii sit invi, koska mä katon. Laitos. Joo, mennään. Et sä oo Inviä saanut hölmö. Eikö mä valinnut DC äsken? Ai. Ai sekin vie. Tuliko Invi? Joo. Respawn. No niin, nyt pikkuhiljaa taas. Ammuiko se sit renkaat? Kyllä, vitut. Yes. Pääsit tän vai? Täällä ollaan, perkelee. Meillä on tää sama lavi vielä, millä säkin oot. Haluatko sä ajaa täällä? No, mä haluun pysyä. Wow. Menikö vähän läheltä? Ammu mut nyt tähän vielä, niin just kaikki hyvin. Tuolla hei toi gunboxi. Käydään katsoos lähinnä Zinkoa, jos siitä löytyis. Ei mua muuta kiinnosta. Laitetaan kyytiin sit muuten vaan. Tuolla vähän räjähtelee tuo edespäin, mut Juu, ei kai se oo mitään vakavaa. Ei. Tää on ihan normi perjantai meininki. Joo, Hiekkainen naapurikylät räjähtelee ja... Mä antaa teille vähän suojaa. Periaattain.
Paskaa, paskaa, paskaa. Tää vittu nää Weapon Cratet on, missä on vaan tommos vitu persettä siellä. Ihan vitu kyrvä. Onks Pallu tässä kuski tai mikä? Ootteko te molemmat siinä? Ei. Oh! Wow! Wow, wow, wow. Kuka vittu? Sitten mennään sotimaan. Siellä on lentokentällä, siellä on missu ja siellä on hirveä härdelli. Härdellinos. Siellä on joku vielä tappanut noita AIt, koska niitä on 7 jäljellä. Siellä on bordello. Nyt tulee ujoo kulmaa taas. Tehdään näyttävää sisätuloa ainakin. Ei muu keksi. Juu. No tässä päätys ne sinkojävät. Onks ne liikkeelle jollain jalan vai? Vissiin mä en tiedä. Siis jalkasinkolla ne ammu, siis jalan käytettävällä ne ammu. Niin. Vittu enää ainakaan tällähän tähän vauhtiin voi osua. Tonne Javelini kyllä osuu, et ei sen puoleen. Jää rakennukset. Tää on hiekka. Tähän välikköön. Onko tämä hyvä? No, ei ainakaan näy mitään. Mä tulin tän sisään. Hihi. Meni sinne taloon sisään vai? Joo. Teessä, kuka, onks joku kuskin? Ei, mut mä voin tulla. No. Nyt mä täällä MK16 jolo mitä te. Niin. Haluatko sä tulla ampumaan? Eikö oo sä saa paremmin? Teet semmonen piikkaus tosta kulman takaa, niin mä katon onko se porukkaa. Morjesta! Ei näy liikaa. Vittu mä pelästyn tota siellä on ainakin botteja, mä ammun yhden. Hold your horses. Tehdään tämmöstä pikaskannaus täälle, mikä puukin. Siinä oli käynnissä tommonen. Ylhäältä tulee joku laskuvarjo jäbä. Antaa olla. Kehtaaks sitä ampua? Eikö en mä uskalla pysähtyä, jos se jää tuolla jollain paskalla singolla taas. Ei kaveri, mitä meni? Me Joku pidetään ammuskelee lentokenttää täällä ainakin halluun. jossain. Mä äänestin pari sarjaa. Sarja. Tuolla olisi tankki oikein. Onko? Juu. Oho, mikä siitä meni ohi? Joku ampui meitä singolla. Joo, nyt pysytään liikkeessä. Mä ajan Joo. suojaa sinne, missä me oltiin. En tiedä kyllä yhtään. Oliko se toi NPC kenties? Kyllä tossa on NPC ampuu meitä singolla. Veikkaisin. Mennään se tankin luo vaan. Täältä takaa. Tällä ihan vai. Se oli tuolla vankilarakennukseen, mitä noin. Kopytä. Katot kyrpää. Aseksit sisään. Jaa, mennään se käy se näinkin. Nyt se kääntyis toi viime. Tyhmät venäläiset. Mä voisin. Tyhmät venäläiset. Sä oot niin vitun rasisti. No, oot sä se. Olemme valloittaneet lentokentällä. Saa tuu koittaa vittu. Eiks täällä saa ottaakin jo vähän ujoo kulmaa? Okei, nyt joku ampuu teitä. Vittu. Joku ohjus lähti tästä mun läheltä. Saatana, se osui. En kerinyt väistää. Kerkisi hyppää ulos Kuoliks vaan. sä? Ei. Mut siis, kun mä näin, kun se ampui sen raketin, mut siis en kerinyt ajamaan pois alta. Mistä se ampuu? Se ampuu tuolta hiekkasäkkiä takaa sille, että et sä näet tän. Tai sinne. Eikö sä oo tässä tankikyydissä ollutkaan? Mä menin tuohon laviin, en mä sitä halunnut jättää. Jaa. Siellä on 2 Tää muuta. kuolit siinä. En kuollut mihinkään. Missä kohtaa se jäpää ampuu? Ne on NPCt. Joo, mä sain pudotettua ne. Helvetti olipas. Mä meitä on keskellä. No nyt mä voisin tulla tankikyytiin. No mä täältä varmista vielä täällä tankin tykiltä. Oi vittu, MPC tulee mua päin suoraan. Tulee vai?
Mä tykittelen vähän sinne. Ammuiks sä tohon vai? Ammoin. Siitä lähti yksi Oho, hiekkasäkki mä pääsin putos. oikein sotimaan näitä MP:tä kanssa. Mä tuun kans. Tommi ammus mun reikä siihen sivustaan, niin Joo, tätä ei saa erottua alle 600 metriä. Mä teen koita tohon. Millain tää mahtaa ampua? En jäi mä vähän osaa vajaaksi. Kyllä se äsken ainakin osui hyvin. Nyt meni vähän yli. Joo, nyt osuu. Noin, kiitti. Eikö se On reikä hyvä. tullut? En mä tiedä. Joo, siitä irtas tommonen. Oi vittu. Nyt ammuttiin mua, nyt on tankki paskan. Fuck. Otan, en mä nähnyt yhtään, että ne oli MP:ssä mun jalkojen juuressa. En usko, että oli NPC, joka on mut ampui. Mulla olisi yksi Tankin. repairikittiä, jos meillä on field technical tuossa. Mitä vittua nyt No. tapahtuu? Moro. Hei, kato, tuohon tuli helikopteri. Jaa, me saatiin se. Jaha. Onks siinä tykit kaikki? Ammar! Oi vittu, Iiro meni pilotista. Mutta mä... Pistäkää käyntiin jo! Sä voit mennä. Äkkiä! Ei me kaikki vissiin mahduttaa. Ei kun mahdutaan vissiin. Eikö? Tuolla on kauhean ruuma, luulisit sinne menee. Hei, käyntiin se äkkiä vittuu täältä. Ei tää nousu. Riding back. I mean. Tässä on 4 jotain falangoa just. Ja Nyt vittu, räjähtää. Joka ne flaret ne oli? Aika Mulla miekäs vaan tää jotain tykki. Öhöjyksiä. Oho, onpas vaikeet lentää pitkästä aikaa. Oho, katos muuten sisätilaa, täällä on pirun hieno sisätila. Jaa, Katos kato vaan, täällä on jumalauta. ihan mukavat olla. Täällä on ainakin mun ohjaamossa niin hieno. Oi vitsi, meitä ammuttiin. Ulos. Onks meillä laskuvarjo? Halo On. Jum, halo Jum. Open shoot. On meillä hyppää ejektaa vaan siellä on laskuvarjo. Ei kauaa kestänyt toki. Oi vittu. Mä en kyllä tiedä mikä se oli, mut se yhtäkkiä... Mä näin yhden raketin tuli suoraan edespäin. Suurin piirtein ton mihin me koppu putos, niin sieltä tuli raketti. Haas. Me haetaan se runkkari. Me nähtiin vaivaa ton lopun eteen. Jostain sieltä tuli sellainen valkoinen juoma. Joku oli ihan varmaan odottamassa, että joku lähtee sieltä runteriin. Juu. Me niinku vähän tosta salista paikat kipein, sillä ei niinku tunnu oikeastaan mikään vielä tällä hetkellä, mut huomaa. Wow! Vittu ei näy liikettä nää. Joku vetää tuolla jollain vaunulla, ainakin tuolla lentokentällä. Meni Oho, tuohon nyt tankin mua ammuttiin. viereen. Mä kuolin. Vittu, mistä sekin tuli? Sieltä vasemmalta, mihin se kopukin putos, niin sieltä se tai tuli. Ahaa. Siis mä Tosta kuulen. kylästä. Mut kiitos peleistä, mä painelen kyllä nukkuu tästä. Juu, öitä. Mä metsästä vielä DMR-homo tuolta.